Työskentelen Hauserven kunnanjohtaja nyt 1. toukokuuta alkaen. Päivi Terävä, joka on teille varmaan monelle tullut tutuksi vuosien varrelta, on siirtynyt kunnan palveluksesta pois, tai tarkalleen ottaen siirtyy vasta kesäkuun lopussa nyt virallisesti pois kunnan palveluksesta, mutta käytännössä nyt jo sitten jäänyt pois töistä. Itse tulin Hausjärvelle aikanaan jo lähes 5 vuotta sitten, kesällä 2010. Tulin silloin kunnan hallintojohtajaksi, mutta nyt sitten vapusta alkaen olen tässä kunnanjohtajan tehtävässä. Jos ajatellaan Hausjärven ajankohtaisia asioita, niin yksi iso ja tärkeä teema meillä on tämä kuntarakenneselvitys. Hausjärven kunta on yhdessä Riihimäen kaupungin ja Lopen kunnan kanssa selvittänyt mahdollista kuntaliitosta. Selvitystyö on käytännössä päättynyt ja seuraavaksi on ratkaisujen aika. Hausjärveläiset valtuutetut, joita tässä kunnan teotankin lähettyvillä nyt pari on paikalla ja ehkä vielä muutamia päivän aikana on tulossa, saavat syyskuun lopussa nyt sitten omalta puoleltaan ratkaista, että liittyykö Hausjärven kunta osaksi suurempaa kokonaisuutta vai ei. Täysin riippumatta siitä, minkälaisen ratkaisun Hausjärven valtuutetut ja Riihimäen ja Lopen valtuutetut tekee, niin täysin varmaa ja täysin selvää on se, että asuminen ja eläminen Hausjärvellä ja myös Ryttylässä jatkuu ihan kuntarajojen siirtymisestä riippumatta. Ainoa ero on nyt sitten se, että kuinka lähellä tai kuinka kaukana joitakin ratkaisuja tehdään ja minkälaisia ne ratkaisut kenties sitten sisällöltään saattaa olla. Mutta asuminen ja siihen liittyvät palvelut, erilaiset kunnalliset peruspalvelut ja muutkin palvelut tietysti jatkuu lähtökohtaisesti entisellään mahdollisen kuntaliitoksen toteutumisesta tai toteuttamatta jäämisestä huolimatta. Ja kuntaliitoshan tulisi voimaan siis 1. tammikuuta 2017 alkaen. En pitkästytä teitä pitkillä puheilla, mutta toivotan teille kaikille aurinkoista ja lämmintä päivänjatkoa. Ja jos haluatte minun kanssani tai muiden Hausjärven kunnan edustajien kanssa tästä tarkemmin jutustella, niin tervetuloa kunnan teotalle. Kiitoksia. Kyllä, kyllä. Eli